Mä kerran on jo kuvannut tän, mutta siinä niinku... Mä kuvasin sen marraskuussa, joten se oli ihan erilainen niinku tämä häkki, niin mä ajattelin, että mä nyt kuvaan sen kunnollisen joulukuun häkin ja joku kissa kehrää takana, niin. Ja tässä on tää Tikrun kylty, tää meni ihan pilalle. Tuo tee menee tolleen tyhmästi ja tolleen, mutta tuo on tommonen joulupukki ja tuo on tulakki ja sitten tommosia kaikenlaisia koristeita. Ja sitten koska täällä ei voi pitää, tässä on tämmöiset jouluvalot ja koska Tikru yrsi johot, niin tää on kätevä, kun tästä voin tästä tälleen sammuttaa ja laittaa päälle. Ne toimii pattereilla. Ja näitä Tikruja saa syötyä, niin ne menee niinku tässä häkin. Tässä näin, tässä yhdellä sivulla on aika lyhyet. Tossa on Tikrun ruusukkeet. Ja sitten, sori täällä on vähän vikaista, kun tää on sotkusta, koska mulla oli joku tavaroiden juttu. Mulla oli kesken semmonen siivousprosessi. Tossa on tommonen koriste, jonka Ninja oikeastaan laittoi siihen. Ja tossa on 2 lelua, juoma- ja ruokakuppia. Tossa on mineraalikivi ja tuolla on tommonen lasten leluputki laitettuna tolleen maan tassaan. Ja toi on silleen, että niinku... Tää se ei oo putki, koska tuolla toiselta puolella ei pääse mihinkään, mutta tommonen. Ja Tikrun välillä on siellä ja tossa on toi viltti ja toi lelu. Ja sitten tässä on tämmönen tasosysteemi. Ja tossa on tommonen jännä viltti, joka on tosi pehmeä ja lämmin. Ja tuolla on leluja ja tuon Tikru ehti jo mytätä, niin siinä on tommonen peitto ja tuhottu heinäkranssi ja muuten tuossakin on heinäkranssi, joka on tuhottu. Ja tuolla on toi lelu ja tommonen toinen lelu ja tässä vieressä sitten on heinä ja vessalaatikko. Tossa on toi Tikrun, mikä oli sen tehdä säkissä siinä pohjalla, niin tuo matto. Eli tää on niinku tämmönen. Tää oli oliko se 115 kertaa 115 häkki. Ja tää on ihan hyvä Tikrulle, koska ei se isompaa tarvitse, kun se on niin vähän tuolla häkissä. Ja niin, että tuossa on hyvin tilaa liikkua, jos se joutuu olla just tuosta häkistä. Ja täällä tää on ihan hyvä Tikrulle.